Hei, tässä pieni esimerkki, kuinka äänittää esimerkiksi YouTube-video tai mikä tahansa striimi QEP:llä. Eli ensiksi pitää olla tietenkin tämä kyseinen striimi valittuna. Sitten QEP:ssä pitää valita in-laitteeksi se laite, jonka kautta ääni kuuluu. Eli tässä tapauksessa näytetään vielä kerran loopback tämän USB-audion perästä. Laitetaan nauhoitus päälle normaaliin tapaan. Käynnistetään video tai mikä tahansa, missä on audiota. Joo, eli nauhoitus normaaliin tapaan ja sitten lopuksi stoppi. Ja meillä on käytännössä tämä kyseinen hieno nauhoite täällä valmiina sitten. Eikä mitään muuta ei tarvitse tehdä kuin in-laitteesta valita se äänilähde, mistä haluat äänen tulevan takaisin, ja se on sillä selvä. Näin yksinkertaista siis tämä.